TX. CV ja TX. Filtteri. 250 filtteri. Ei se 50. Kyllähän se pitäisi nyt lähettää, niin... Nyt tulee jo CV:tä kuulumaan sieltä. Katsotaas. Ihan niinku tällä ilman linukkaa. Ei lähde mitään. Tällä pitäisi periaatteessa pystyä sähköttämään, kun saisi ne asetukset kuntoon. Mutta en mä noista ymmärrä. Siis, onko tää... Tää on toi TX... filteri on vähän liian. Eiku, tää on muuten TX Rele, mikä se on. Tää on väärä piuha. Tää on TX Rele, mitä sä niinku... Se vetää TX niinku releen päälle. Mut toi ei oo niinku CV. Tuo on TX Rele. On. Veikkaan, niin siis, kun se käyttää tuu, niinku se releviestä sähköä sen verran kuitenkin. Se on sama, kun painais niinku pelkkää PTT-tä niinku CV-llä. Se tekee varmaan sama asia. Niin, mutta tää ei oo nyt CV. Tähän meni nyt väärälle paneelikin. No. Ja kokeilis painaa sitä avainta, niin vaikka ihan SSP-llä. Mut ei tapahdu enää mitään. Ei se oo täällä. Olisiko se sitten... Tuolla on vielä yksi kytki. Pitäisikö meidän ensin varmistua netin kautta se, että mikä on se oikein? Niin siis frequency, niin sellaisia jaksoja tulee käyttöön mielessä, kun halutaan, ettei se ole mikään. Pitäisikö katsoa netistä, mikä se on toi se CV-avaimen oikein reitti tuossa taustalla? Taas joo. Näistä tästä tää. Ei siis se selvittää, että on siitä varmuutta. Sen jälkeen.